osaatko niin kuin ammattilaisena kertoa mulle, että miten mä oppisin laulamaan black metallia? No niin, hyvää päivää mun ihanat katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin opettaa teille vähän örinää ja sitä, että miten te voitte oppia laulamaan metallia silleen, että te ette satuta teidän äänihuulia. Ootteko ikinä kokeillut laulaa jotain metallityyliä ja sitten todennut, että vitsi, että tästä tulee kyllä tänne kurkkutorveen sellainen aika viiltävä tunne ja sitten te ootte vaan luovuttanut. No mä aion nyt sanoa teille, että älkää luovuttako, koska mä voin opettaa teille, että miten te voitte tehdä heavy metallin laulamista vaikka koko päivän ilman, että teiltä lähtee ääni, ilman, että te tunnette edes mitään kipua täällä. Mä aion tehdä teistä ammattilaisia. Elikkä, jos te olette tällä hetkellä 14-vuotiaita ja te olette aina kysynyt niitä kysymyksiä, että hei mä oon 14-vuotias ja meillä on semmonen bändi nimeltä Black Satans ja mä haluaisin oppia laulamaan tätä niinku black metalli tyyliä, mut aina kun mä kokeilen sitä, niin mun tulee hirveä kipu tänne mun niinku tavallaan tänne kurkkuun. Niin osaatko niinku ammattilaisena kertoa mulle, että miten mä oppisin laulamaan black metallia? Niin, jos te olette aina kysynyt tommosia kysymyksiä niiltä ammattimetallikoilta ja ne ei oikein osannut vastata siihen, niin mä ajattelin nyt opettaa teille sen, että miten te voitte oppia örisemään silleen, että te voitte tehdä sitä vaikka koko hiton päivän. No, lähdetään liikkeelle teidän luontaisesta puheäänistä. Jokaisella ihmisellä on luontainen puheääni, johon sen ei tarvii kiinnittää yhtään semmoista huomiota ja yritystä, että se tavallaan pystyy puhumaan sillä äänellä. Mun luontainen puheääni on niinku taajuudelta aika niinku keskitasoa, se ei ole kovin naisellinen, se ei ole kovin miehekäs, siinä ei ole hirveästi matalia taajuuksia mun luontaisessa puheäänessä. Ja ensimmäinen harjoitus, joka teidän pitää osata, että te voitte oppia niin kuin laulamaan käytännössä metallia tai örisemään. Ja se on se, että teidän pitää saada teidän luontaisen puheääneen enemmän matalia taajuuksia. Tämä on se ensimmäinen haaste. Elikkä me ruvetaan nyt puhumaan paljon matalammalla taajuudella. Elikkä mä aion nyt puhua teille aika matalalla taajuudella. Ja jos te yritätte puhua tällaisella matalalla taajuudella, niin te huomaatte, että jos te laitatte teidän käden tähän kohtaan, tämä on se ensimmäinen vaihe, laittakaa teidän käsi tähän kohtaan ja yrittäkää puhua matalammalla taajuudella, te tunnette enemmän värinää tässä kohtaa. Ja örinässä pitää olla periaatteessa nämä alataajuudet sen örinän alla. Jos näitä alimpia taajuuksia ei ole sen örinän alla, niin se ei tule kuulostaa kovin hyvältä. Elikkä oppikaa ensiksi puhumaan miehekkäämmin tai matalammin, ja mulla on video tähän juttuun, voitte käydä tsekkaamassa. Ja sitten sen jälkeen, kun te olette oppinut puhumaan tämmöisellä tyylillä, niin mä haluan nyt näyttää teille vähän tavallista laulamista tämmöisillä alataajuuksilla. Elikäs me voitaisiin vähän kokeilla laulaa tällaisella miehekällä tyylillä. Laitetaan siihen mustaa ja ruskeaa. Meidän värimaailma on niin tummaa. Ja silleen. Ja se, että kun te olette oppinut puhumaan noilla matalilla taajuuksilla, niin sen jälkeen te voitte oppia örisemään. Ja tässä örinässä meillä on sama logiikka kuin partaterässä periaatteessa. Ja partaterässä, jos meillä on monta niitä teriä, niin kuin semmoisessa modernissa partaterässä, niin vaikka sä leikkaat sillä tälleen, niin se ei silti niinku aiheuta mitään niinku haavoja sun niinku ihoon. Ja örinässä on sama strategia tai sama niinku sääntö periaatteessa takana. Eli meidän pitää oppia täällä meidän kurkkutorvessa periaatteessa niinku tekemään semmosia vähän niinku teriä sinne. Mutta niiden terien pitää olla semmosessa niinku asetelmassa, että ne ei ole liikaa tälleen. Se virhe, minkä te teette, jos te yritätte laulaa öristä, niin kuin siinä alkuvaiheessa, niin on se, että ne teidän terät siellä teidän kurkussa on vähän niin kuin tälleen, niin kuin suorassa. Niin kyllä siitä helvetti tulee haavoja, kun silleen yrittää saada sitä niin kuin ilmaa sieltä ylös. Eli periaatteessa, kun se meidän voima tulee täältä rintakehästä, ja sitten se meidän niin kuin tavallaan örinä ja se särö, se tulee täältä kurkkutorvesta, niin meidän pitää saada ne terät, jotka aiheuttaa sen särön, niin meidän pitää saada ne terät sellaiseen kulmaan, että ne on niinku tälleen siellä. Vähän niinku jotkut helvetin sellaisen niinku liskon suomut, niinku tavallaan
Mä opetan teille nyt tämmösiä juttuja siitä, että miten te voitte muuttua T-Rexiksi. No, sitten sen jälkeen, kun te olette oppinut puhumaan tolla niinku örinätyylillä, niin sitten sen jälkeen te voitte yrittää laulaa jotain biisejä. Elikkä heittäkää siihen joku rytmi. If you want to sing the heavy metal style, you have to have so much lung power. Don't smoke cigarettes, don't drink whiskey, they won't help you at all, even if the guys in the back of your school are bullying you. If you learn this stuff, they won't ever again draw you with freaking light, freaking like erasers, and they won't bully you at all. You know, elikkä sen jälkeen voitte lisää siihen jotain rytmiä. Ja teidän tulee ymmärtää se, että örinä vaatii hirveästi paljon enemmän keuhkokapasiteettia kuin niinku mikä muu niinku laulamisen tyyli, jos te ajattelette vaikka sellaista maisemaa, jossa meillä on mustaa ja ruskeaa ja punaista. Ja siinä vaiheessa, kun me ratsastetaan hevosella tai vaikka yksisarvisella, niin te tajuatte sen, että kun te kirjoitatte esimerkiksi biisejä metallityyleihin, niin yrittäkää jättää ne R-t sieltä pois. Että kaikki tää tämmöset niinku tyypilliset tavallaan heavy metal tai black metallin lyriksit, just Black Forest Mountains, you know. Niin noi kaikki tommoset läpät, niin ne niinku käytännössä niissä on niin paljon konsonantteja, että ne aiheuttaa sen, että teidän ne terät siellä kurkussa, niin ne, niinku, ne on niinku, ne, se kulma on niinku tavallaan enemmän tällainen. Joten jos te haluatte kirjoittaa tavallaan metallibiisejä, niin yrittäkää painottaa niinku sanoja, jotka on pehmeämpiä, niin te voitte sillä tyylillä lisätä enemmän sitä säröä siihen. Elikkä mietkää niitä teidän niinku tavallaan levyjen sanoja, ja sitten voitte niinku pelata sen rytmin kanssa. Örinää on vaikea tehdä niinku silleen, niinku, että se rytmi on aika kova tai semmoinen nopea, että te voitte kuulla, että joissakin esimerkiksi niinku death metallilevyissä se örinä on semmoista, että se kantaa niiden kaikkien nopeiden kitarasoolojen yli. Se ei ole niinku semmoista nopeeta örinää, koska se on vaikeampaa tehdä. Siinä tarvii hirveästi keuhkokapasiteettia. Joten kokeillaan vielä jotain rytmiä tähän loppuun, ja sitten tässä oli kaikki, mitä mä osaan teille tästä vaiheessa kertoa. Mä en ole mikään ammattilainen, mä en ole tosiaan missään bändissä, mutta ehkä mä voisin olla. Elikäs, no niin, nyt me voitaisiin soittaa tässä vähän black metallia teille uudenlaisella rytmillä. Ja meikältä loppuu happi ja noi vuoret tuolla ratsastetaan hevosella vuoria kohti ja vuorien juurella tavataan sellainen musta magia.